Joo, me nyt lähetään. Ei saatana. The hobbits are going to Isengard. Welcome to Russia! Сапас колбасит соло, колбасер бапой с голый! Rautavaaran drift, eikö? The almighty Tokyo drift. I planet needs me! Tapaturma into, vittu rekka tulee tosta. Professional Russian. Russia. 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 Russia, кола, блять. Нет. Feels good, man. Meiltä nyt on tuo 400 subscriber. Very, very good, very good indeed. No rip. Tällä te kamera. Tulee sanana joku tuovinen saatana vastaan se. No niin vittu. We are continuing our trip to the shop. Into the choppa. Liverbox. Yes. Liverbox. Rip. Maksa. Yes, we are in the house almost. It's ass market. Ass market. Hello guys. Hello, welcome to Mother Russia. Matuska. Maksalaatikon asto jatkuu. Kyllä. Mene kassalle. I'm filming your ass right now. This is some content. Se loppuu akku, Stefu. Pystyn kuvaamaan vielä tämän. Saat ottaa tämän. Vittu, että mulla tarvitsee käy. Take this. Miltä nyt tuntuu? Ostit maksalaatikon. I feel very very good. I'm holding this fucking bike for you. So fucking take a picture. Very very good place. Yes. Yes. Tämä on vitun rauta, vitun vaara. Fucking help me. People trying to kill me here. Vittu. We have snipers on the windows and it's very guarded place. I like me like. Jetta. Rautavaaralla kun ajaa tämän tien läpi, niin sulla pöllittään pölykapselitti autosta saatana liikkeestä. Eiku. Tässä on Siva, joka ei ole näin kohta Siva, koska... Rip, tämä saattaa olla viimeinen kuva, mitä Sivassa on. Last video... Let's stop for taking a memo for this. Siva, rip. Mutta tämä on kyllä niinku sitä Suomi-tuben helmeä tämä. Tässä on nyt joulukuun suosikit esittelyssä. Pussihousut ja maiharit. Eiku. Ja Saksan armeijan taistelutakki. Mennään tänne torille. Joo, on samaa. Musta jotain. Onko? On. Vittu, mitä hyvä takki. Niin, siis nuo pitää ihan helvetin hyvää vettä. Nää on niinku pitänyt softeessa. Niin. Kattokaa, siellä on joulukuusi. Joo, tässä mennään nyt spurtroilemaan tonne. Mennään spurtroilemaan juomaan megistä. Tämä on niinku sitä, miten oikeesti kuvattaa vlogi. Kuvaa vaan vittu jalkoja, jos kun kävelet. Tämä on niinku missä kauhuleppossa, kun nää yhdessä. Työntää sen mahdollisimman lähelle jalkoja ja ne lähtee juoksemaan. Niin, lähelle. Just semmonen kauhuleffa. Semmonen kauhuleffa, mikä on kuvattu silleen niinku... Katohan tänne. Niin kun ne lähtee mun tälleen näin. Tossa nyt on joku spooki kai. Ne kattoo tyyliin sen puhelimen kautta. Menee niin. Menee suoraan sen ettei. Niin. Mieti sitä logiikkaa. Sinä niinku oot sinä. Niin. Ja sitten miksi sä niinku katot sun jalkoihin, kun sä vittu juokset jonnekin? Nimenomaan. Karkkuun saata. Se on vittu se jäi sinä se maksalaatikko nyt. Pois. Let's open. Syöt sä oikeesti sen nyt? Let's open. Meidän pitää ottaa joku hyvä kulma nyt tähän. Kuule, tuolta rupee semmonen kieli lipoamaan saatana, että et on nähnyt kissiä sen niillä. Parissa paskalle. Eikö oota? Se on semmonen öinen pieru. Mun aukaisesti. Vittu. Nostat vähän peittoa saatana. Let's fucking go. This is... Tästä tulee yhtä paras 400 subs. Blowjob. BJ! Vittu lopu sille loppukohen. Mennään sen nurkan takia, otetaan pohjaan. Oota. Kun tuo valo on just häkässä, silloin kun se... Nyt se häkässä. Se ei se siinä. We are going to eat this shit. Sitten... Hyi saatana. Hyi saatana. Siis kylmä maksalaatikko ja Megaforce vittu tuolla 20 asteen pakkasessa. Eihän tuo riitä, minä sitten kotona syllissä. Very good. Ei tämä spessu lopu vielä. Oota, minä kokeilen, että mä oon pehmeä. Tämä on kyllä ihan kivikovaa. Just like I don't tell. Oota, tähänkä. No tämä on pehmeä. Tässä ei ole paskapaperia. Hyi vittu. Joku on tehnyt lemmen neste tuo. No niin. Rippekis!
jaksa. Minä spavnasin tuon maagisen poikillani. Vittu, laitat sen kiinni. No, me löysimme in real life glitchin. Muistakaa, jos ajatte ja ostatte just Megiksen, niin 20 minuutin sisään pitää ajaa. Niin saa toisen. Speedi pyörällä. Oi joo, niin teidän maagisesti teidän taskussa. Muistakaa, että täällä pitää olla tämmönen takki. Kyllä. Sitten jos työ ajatte sinne, niin teillä tippuu bottle flip tyylillä, niin tuohon asentoon se toi juttu. That was pretty good special. Vieläkö haluat muuta kontenttia? Kiitoksia Sakulle, kiitos teille kaikille katsojille. Jos tämä Megaforce vielä tähän loppuun.